Terve! Käydään porakoneen ihan yksi perusasia läpi, eli poranterän tai ruuvauskärjen kiinnitys. Porakoneen mallejahan meillä on useita, niin kuin tässä on meillä 18 voltin jännitteellä hiilihärdettömällä moottorilla varustetut koneet. Meillä on 5 eri kokoluokkaa ja näissä pienemmissä on muovikuorisilla istukalla varustetut poraistukat ja isommissa on sitten kokonaan täysmetalliistukat. Mutta käyttö näissä on kaikissa kuitenkin ihan samanlainen. Eli kun terä kiristetään kiinni, niin ensin otetaan koneella löysät pois ja sitten käsin kiristetään terä tiukalle. Eli ei pelkästään koneella, vaan aina kiristetään myös käsin. Ja kun kiristetään, niin siirretään siihen, eikä oteta tätä pykälää taaksepäin, mikä kaikissa istukoissa on. Jos ottaa tämän naksauksen taaksepäin, se tarkoittaa, että tämä räikkä tässä istukassa on auki ja silloin terä lähtee helposti irti, kun istukka pääsee löystymään. Eli koneella ensin löysät pois ja sitten mahdollisimman tiukkaan kiinni. Jos terä jää löysälle ja lähdetään poraamaan, rupeaa poraistukka luistamaan ja se tarkoittaa sitä, että tämän istukan leuat kiillottuu sileiksi ja silloin siinä istukassa ei ole enää pitoa. Silloin se terä luistaa myös seuraavalla kerralla, kun rupeat poraamaan. Ja jos on kuitenkin käynyt niin, että istukan leuat on kiillottunut eikä se enää pidä kiinni, niin istukan voi myös vaihtaa. Suositellaan, että vaihto suoritetaan meidän omassa huollossa, mutta joissain tapauksissa vaihdon voi tehdä myös itse. Nämä koneet, missä on tämä muovikuorinen istukka, niin näissä vaihto on pikkasen helpompaa kuin näissä metallikuorisella istukalla varustetuissa koneissa, mutta vaihto on aina samalla lailla. Eli täällä on ensin ruuvi, jossa on vasenkätinen kierre. Tarkoittaa sitä, että nyt kun mä pyöritän myötäpäivää, niin täältä lähtee ruuvi auki. Sitten kun meillä on ruuvi auki, niin laitetaan mahdollisimman iso kuuskoloavain kiinni tähän koneeseen. Kiristetään tiukkaa, laitetaan ykkösvaihde päälle. Ja nyt tämä itse poraistukka on tässä koneessa myös kierteellä ja tämä on ihan normaali oikeakätinen kierre. Ja nyt kun me lyödään tähän vasaralla, niin istukka lähtee kiertymään auki. Mutta ota huomioon, että joissain koneissa tämä on älyttömän tiukalla kiinni ja silloin se pitää käydä meidän huollossa irrottamassa. Eli meidän huollolla on käytössä sellainen teline, mihin ne laittaa koneen vaihteiston kiinni ja saa sitä kautta sen istukan irti. Jos sitä väkisin hakkaa, niin on riskinä, että rikotaan vaihteisto koneesta. Nämä poraistukat käy ristiin toisiinsa, eli nyt tähän koneeseen, missä oli tämä muovikuorinen istukka, niin me voidaan laittaa tällainen metallikuorinen istukka kiinni ihan samalla lailla. Ja nämä hinnat menee silleen, että tämmöinen muovikuorinen istukka maksaa noin 27 € ja tämä täysmetalliistukka on noin 37 €. Vaihto meidän omassa huollossa Vantaalla ja Oulussa maksaa noin 20 €. Yes. Ja tärkein oikeastaan tässä, kun muistaa sen, että kun kiristää, niin aina käsin kiristys ja eikä oteta sitä auki ennen kuin halutaan irrottaa se terä. Eli täällä on tällainen naksaus täällä istukassa, niin se on auki, jos sitä kääntää tänne vastapäivään. Yes.